No niin, täällä me kuljetaan pitkin Aurajokea ja on hieno konkkaronkka kyydissä. Käytiin tuolla kuulkaa Saurajoen yläjuoksulla Pinellalla ja siellä sitten syömässä. Ja mikä sen hienompaa oikeasti, mitä hienoin syyskeli. Jaha, meidät tullaan pidättämään seuraavaksi, poliisikin on tulossa. So here we are at the Aura River, cruising with the 1906 saloon boat. Nyt menemme Myllysillan ali. We are going under the Mylly Bridge. Tässä on jokilaiva Myland. Mylandilla on siinä mielessä turvallinen tilanne, että siellä on myöskin toinen alus uponneena sen alle, joten Myland ei luultavastikaan tule uppoamaan. Mutta siis ihan jos totta puhutaan, niin tämä Aurajoki on aivan ihana paikka kesällä ja näin syksyllä. Me ollaan jo syyskuun loppupuolella. Now we are going under Martti Bridge. Beautiful, beautiful old bridge. The best bridge in Turku. I think. No niin! Taas nähdään! Toivotaan, että Ukko-Pekka vielä jatkaisi liikennöintiä joskus, niin päästään ihan vierekkäin sitten liikkeellekin. Se olisi aika hieno juttu. Täällä alajuoksulla varsinkin, niin täällä on laivoja rakennettu aikoinaan. Tää on ollut ihan täynnä, siis isoja laivoja. Valtavan hieno alus, jonka ehkä toivoisin joskus näkeväni myös purjeet auki. Se ei ehkä ole enää mahdollista, mutta aina saa toivoa. Mutta joka tapauksessa täällä sitä pääsee ihailemaan ja näkemään Turussa, Aurajoella. So behind me we have the Finnish Swan, aka Suomen Joutsen. And it's a museum ship, a tall ship, our pride and joy here in Turku and in Finland. And I really wish we could see it with sails up one day. Well, one can wish. Some warships also. Wow. Right. Beautiful in their own way. Siellä on myöskin museotiloja ja juhlatiloja ja oikein vanhan ajan risteilymeininkiä. Aika hienoa, että tämmönenkin meillä on täällä Aurajoella.